Pieni hetki täältä sisäpihalta. Tässä on asunut kai kirkon kanttori. Edelleen täältä Hollolasta. Nykyinen taiteilijan atelieri siellä. Ja kahvila tuolla taka-alalla. Ne. Sieviä. Aita, yläovetkin on. Maisemia täältä. Joo. Tonne kanttorin asuntoon päin. Ja Kujalta kirkolle päin. Kesän kukkia, orvokkia. No niin, hyvää päivää isäntä. Päivä. Saako ottaa kuvia? No ota toki. Ne. Ympäriinsä. Ei, Oski-poika. Siellä Sampa, mitä Sampalle kuuluu? Onko sulla niitä kalajuttuja nyt? Ei. Siellä on naisväki lähti karkuun niin kuin... Sampalla on niin kovasti hommia, että se Joo. on kalastaa. Joo. Pallo lentänyt kato. Missäs se laulajamies on? Hän viime kerralla lauleli. Kalkki siis 7 vuotta Niin. sitten. Ei se ollut kuin 3-vuotias. 91. Juu. Kyllä. Kyllä niitä vielä katellaan ja kuunnellaan. Kyllä. Joo. Täällä on nämä kasvimaatkin hyvin hoidettuja. Näytitkö sen torvimusiikki? En ole vielä näyttänyt. Se on mulla tossa mukana taitaa olla. Aha. Se kasetti. Joo. Joo, viinimärkki alkaa jo saada väriä. Mustakin jo mustuu ja mekin ollaan nyt oltu Kalkkisista pois yli viikkoa, niin on ne varmaan sielläkin täällä. No, ja vattu alkaa kypsyä. Niin näkyy, joo. Meillähän on tuossa Varelmaa ja aika lailla. Ollenkaan, se on siellä pääkallella. Sitä juttuukin pitäisi saada. Viime kerralla Eero lauleli
Missä se poika nyt on? Missäs? No niin. Minulla on kirja, rakkaampi kuin mikä muu, kun luen sitä, moni ihme hiljaa avautuu. Se kirja kertoo hyvyydestä suuren Jumalan. Se näyttää kuinka valo loistaa yllä maailman. Nyt kaikkialle maailmaan se kirja ilon tuo. Se ihmisiä johtaa hyvän vapahtajan luo. Minulla on kirja, Raamattu on nimisen. Se kertoo, että yksikään ei ole ihminen. Kuin peloissani olen, Raamatusta avun saan. Niin ilossa kuin surussa vain luottaa Jumalaan. Nyt kaikkialle maailmaan se kirja ilon tuo. Se ihmisiä johtaa hyvän vapahtajan luo. Minulla on kirja, se on sana Jumalan. Hän rakkaudella kerran teki kauniin maailman. Vaan kauneutta vaalinut ei käsi ihmisen. Ja siksi taivaan Isä antoi meille Jeesuksen. Nyt kaikkialle maailmaan se kirja ilon tuo. Se ihmisiä johtaa hyvän vapahtajan luo. Minulla on kirja, siitä vähän ymmärrän. Raamattu on voimanani arkielämään. Sen varan tulevaisuuteni tahdon rakentaa. Ei ole olemassa mitään turvaa parempaa. Nyt kaikkialle maailmaan se kirja ilon tuo. Se ihmisiä johtaa hyvän vapahtajan luo. Kulkemaan pääsiäinen jatkuessa. Toiveikkaasti astumme tulevaan. Pääsiäinen jatkuessa. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, nousi ylös haudastaan. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, nousi ylös haudastaan. Vaikka moni vaikeus odottaa, pääsiäinen jatkuessa. Vapahtaja heikkoja vahvistaa, pääsiäinen jatkuessa. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, nousi ylös haudastaan. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, nousi ylös haudastaan. Jeesus antoi meillekin tehtävän, pääsiäinen jatkuessa. Levittäkää viestiä elämän, pääsiäinen jatkuessa. Hän kanssamme käy, tuleville teille kanssamme käy. Ilon antaa meille Jeesus, nousi ylös haudastaan. No, nyt ollaan Heikin ja Mirkun paikalla. Täällä ei tunnu olevan isäntäväki kotona. Mutta
Tässä pieni väläys tähän ympärykseen. Paula ei ole innostunut näihin formulakilpailuihin, on mennyt erilliseen Ei, kun Paula lukee Kalavarouheesta. Elämä terveellisesti. Mies Renkola kirjoittaa. Ai me ollaan naurun. Pekka on kiinnostunut formulakilpailuista. Hyvä juttu. Sairaalan ylillä. Ai että se on hauskat noi kirjat. Ja Turussa on ollut. Ja Helsingissä. Joo. Yksi isä meni Sieltä se eläkkeellä. onnellisena sitten kysymään, jos Renkolla kun synnytys oli ohi, että no, onko sillä lapsella kikkelä? Niin. Mies Renkolla ei ollut paikkaa omia tontaa. Niin. Mikä on Renkola? Kato Mika Salo siinä. Se on ollut Larsilla koiralle, joka oli. Kato Napo. Aino Akten poika. Joo, hänen äitinsä on. Niin, nyt on kysymykset esillä. Mitä me nyt osattais kysyä? Niin. Aika paljon. Kiitoksia sanotaan. Rovasti Liisalle. Ihan liian paljon meitä muistettu. Ihan mahdottomasti. Monet välityksillä vaikka mitään osattu edes ajatellakaan. Ajateltiin vaan, että mitäs me otetaan antaa hyvin mahdollisimman kevyttä ja suomalaista. Mitä jaksaa terveisiä sinne kai Terveisiin mahtuu eikä paljon paina. Se on niitä. Sanohan siitä Australian terveisiä. Tervetuloa Jyväskylään. Niin. Kyllä. Joo, ja mä oon sulle monta kertaa kirjoittanut, että Kalevi asuu Jyväskylässä ja tytär on täällä. Ei se mun huono muistisuutta ole, mutta mä ajattelin, että jos et sä muista, kun mä oon kirjoittanut, mä oon aina vaan laittanut niin, että oot varmaan huomannutkin sen. Ja mikä se on muu asia. Ja sen, että mulla ei ole ajokorttia, senkin on monta kertaa kirjoittanut. Se oli hyvä kyllä, kun Kalevi tuli tänne. No, me oltiin niin ilossa, että Kalevi tuli, kun ei Erkkiä tullut, mutta sitten tuli Erkki. Ihan parin minuutin väliä. Joo, se oli kyllä, ehkä se oli meiltä aikamoinen moka, kun ei me menty kysymään. Olihan se vääntä. Ei ymmärretty ollenkaan. Ei kellekään johtunut. Se juna tuli Voisi just olla aina. niin kuin just samaan aikaan tuli. Niin kuin se tuli ihan just. Se on Silloin joskus käy 10. silleen, aikoinaan oli ei kun Mutta 6 leidiä oli vastassa. Kahdella autolla. Junatkin videoitiin. Niin, tuli vikajunan videoitu. ihan väärin, minun viimassa, kun Erkin piti tulla. Niin. Annukka Vilmas silloin jo Kalevi sitten. Pettymys oli suurimmassa. Sattuuhan sitä. No. Ihan mukava. Mutta hyvinhän täällä. No se vaan ajoutui nyt sitten taksilla tulemaan ja kantamaan kaikki nuo lautat. No taksissa. Niin, no tietysti, mutta ei se taksi siitä ihan asemareista, täytyyhän siitä lähteä. Ei mitään voi. Ei voi, niin näin tämmönen erehdys. Niin. Siitä junalla oli vastassa. Ollaanko kanatorilla tässä? Luki sitten siskot ne yöpajat päälle. Joo. Niin, että se puserolta näytti, Kalle puserolta. Niin, Liisa pistää Niin, minä sanoin. Niin, ja mieltä sä näytät niin, että sä näin kauniin puserolta. Kiitos vaan Kainolle sille
Niin. Sopiikin, kun on ihan tämmönen paksu muuten. Joo. Hyvin sopiva. Einon hautajaisvielän kesään se musta huivi. Mä oon paljon pitänyt sitä. Mä oon piässä ja... Tämä minä valitsin. Kauheeta. Ei, tää ei oo kyllä kuvauksellinen, että televisiokin on. Televisio. Mä näin senkin lyylikin. Niin, mutta mä näin sen toisen huivisen. Mä menin mukaan. Ei se huivi ihana. Kiitos. Kovanen tämä oli kyllä ihan mahdottoman. Varmasti nukuttaa, kun tämän laitan päälle. Välillä onkin hyvin huono. Nehän pitäisi olla päällä, niin. Ylemmäksi. Noin. Kiitos. Kiitos ja kiitoksia kovasti myös näistä Okay. This is Andre. Yeah. Tendo. Little boy Andre. Can you say hello? Yeah. How is it about Isabella missing from there? You still want your camera to work up, don't you? Because you might find it somewhere. Yeah. Well, how you treating Tin about your sweetheart? Put your hand around her neck. Come on. You're not like your grandpa. Tin. Oh, I'm a clean man. Oh. Yeah. Nice. That. You're not getting jealous. See? He gets jealous. Yeah. Yeah. He's like a fight. It's like a fight. Yeah. You get jealous, don't you? Mm-hmm. There we go. Give me that. Aha. You see yourself Oh, Oh, he finally managed to. who is that old ugly man over there? You got any greetings to Adelaide? Yes, to all my cousins and aunties and uncles, and especially Nana. Hopefully, we'll get to see you soon-ish. Don't know when, but hopefully soon. How is about Isabella? You having a greetings? Okay. Okay. What, you're running away? You're running away? Mm. You Häkkinen? You are Mika Häkkinen? What is your name? Formula One. Formula One. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. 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 What's so funny, Andre? Eh? What's so funny? You want the socks now? Socks.
Can you tell where you are? We're in Windsor, which is west of London, approximately 30 kilometres, and this is where the Queen has her summer residence at Windsor Castle. Very nice view here. Windsor railway station. Windsor Castle. Eh. I promised to pay 5 cents to Tim to get a picture from him on the gate. Alright? Yeah, you can come now. Few kilometers on that road, and all these things is built for kings and queens. Something beautiful flowers. Now. Okay, hello everyone. I'm sure Grandpa's going to show this to all the family back home. Just give you greetings and regards from us. And this is a new addition to the family. This is Zara, our daughter, and this is Ali, my husband. For those who gave us presents, thank you for the clothes for Zara. I'm sorry she's not wearing them today. And Nana, a special hello to you. I really miss you, and hope I can see you soon. I'd like you to meet Zara too. Can you come a bit closer? Can you focus on her? No? Can you see? No.
Zara's favourite activities are standing up and putting her hands in her mouth at the moment and talking. What she's going to be? Oh, I don't know. What do you think? She's going to be a good girl. Why, what do you think she's going to be? Would Madam care for dessert? No, I don't think so. I'm going to see her so far. Yeah. She's going to be different. It's not always easy to find time to look your best, but now there's an answer thanks to Jim Body 8 from Slendertown. Okay. Jim Body 8 That's enough. I think otherwise I'm going to start talking or acting or something. It reproduces natural signals emitted from the brain to create. Okay, at this point. Okay. Hello to everybody. Good. Mm. Tell everybody you're a desk girl. Mm. Tell everybody you're a desk girl. Yeah, Desk girl. look like the that is girl. She is going to be desk girl. Mm. Good. Mm-hmm. Mm. How is a driver? Boring. How are you? Very boring. Everyone can hear you back there as well. Shutting the doors up. And we're on our way again to the next station. Mm-hmm. How is about in you giving you greetings to Adelaide? I've already given my greetings to Adelaide. Yeah, but from this train. From my train. Yeah. Well, how do you give greetings over the passenger announcer? I was going to plunge. I'm just going to signal for the signal. Good luck. The signal will go to green. That one there. Mm-hmm. Another hour and a half on the front, and then I've got my meal break for about an hour and 15 minutes, I think it is today. And then I basically bring the train back, and I'll be finishing around 11 o'clock tonight. We'll stable the train in the depot, and then catch a train home myself. Mm-hmm. This is shaky business. Yeah. Who, you are? Well, we're not. Red light over there, Yeah, no? we still got the red signal. It's a bit like it should change to green soon. Yes, 125. Otherwise, we might. Here we go. It goes to green now. So there's one of the trains that we share the tracks with. They're main lines.